Mennään kattoo vähän tilannetta. Siellä on yksi jammun mönkiä. Vasta 30 vuotta vanha. Niin taka-akseli mennyt poikki tänään safarilla. Niin mä lähdin reippailemaan hakeen sen. Mulla on vähän tonne päin niin auto ja kärry ottamassa. Ja mä käppäilen sinne mönkiälle, jos sen saisi siitä kuskattua. Joo. Tosta vielä näkee Salman kanssa, että kyllä sen varmaan siitä ajaa voi. Vähän veikeän näköinen. Pensaana tosta noin ja jaa, se vaatii ryypyn, on perjantai. Joo. Eiköhän me se saada kärryyn tuupattua. On vähän tämmönen vähän joutuu kävelyttäin. Nauhatkin aukeaa, kun menisin mennä mettään. Oikealle kädelle pikkasen raskasta, kun joutuu painaa sitä tankoa koko aika tonne. Katsotaan saadaanko kärryyn. Tosta tehdään pieni kikka ja heitetään tolleen. Pysyy ja ei katso ylöspäin. Tuolta vielä. Sitten heitetään noin. Sitten mä vielä sidon sen niinku kuuluukin ja lähden viemään sitä tonne pajalle. No niin, ne oli sitten tän illan arpeetit. Auto saa jäädä tohon safarikuninkaalle. Kuningas pesee mönkiät ja rupee kelkkoon asiakkaita tuolta rannasta kohta. Ne lähtee johonkin, oliko, en muista mihin. Johonkin pitkälle ne lähtee viihtyy. Kävi tuossa meillä saunassa ja valjussa. Joku työporukka, mikä se oli. Ei mitään. Next time.